Niin, tosiaan. Täällä kirjastossa on tosi paljon semmosia paikkoja, jossa voi tehdä tärkeitä juttuja. Niin, niinku tämmöstä paikkaa. Tuollahan toi mun kaveri. Se tekeekin yhtä tosi tärkeitä juttua. Ihanan sileä kangasta. Joo. Ja tämä. Tämä on aika liukasta. Joo, niin kuin jäätä. Tämä on pehmosta niin kuin äitikarhun selkä. Ja tämä. Tämä tuntuu ihan niin kuin vauvakarhun massulta. Ja tämä. Tämä on joustava niin kuin sammal sateella. Jaha. Tästä tulee peitto. Pitäisiköhän kiinnittää tämä vielä tänne. Neuloja! Tarvitaan neuloja. Joo, neuloja. Täältäpä tulee. Niin. No niin. No niin. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Ja viisi. Niin kuin karhun käpälä. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. 9 ja 10. Kyllä, 2 karhun käpälää. Eiku.
lähtee. Sitten laulamaan. Seuraavaa huippupyöräilyä, ja tänään meillä onkin tässä hyvä malliesimerkki. Päivä, mihinkä sitä ollaan menossa? No Iisalmeen. No niin, sinne ei ole enää kuin 10 kilometriä. Hyvä. Pyöräilijällä näyttääkin olevan varusteet oikein hyvässä kunnossa. Täältä löytyy pumppua, kyllä, karttaa on, upea kypärä, turvaliivit, ja näkyypi olevan pullossa koivumahva. Virkistävää juomaa. Työskentely näyttää erittäin tehokkaalta. Joo, jaksaa perille asti. Keli on kyllä hyvä. Aurinko paistaa täydeltä taivalta ja tirpuset lentelevät tuolla. Ja mitkä parasta. Tie on hyvässä kunnossa. Ai! Nyt lentää jo hiki. Kiitos. Tunnelma on hieman väsähtänyt, mutta luulen, että perille päästään. Ehkä jatkamme haastattelua maalissa. Tämä oli Karhumediasta. Hei.